järjestettiin siellä Rukalla ilmeisesti jo silloin noita hiihtokilpailuja. Ja... Ei ollut vielä. Ei vielä ollut. Ei ollut. Kyllä Kalevi Routala-niminen insinööri kyllä raivautti, pyysi Kuusamon eräveikoilta apua, että ne raivasi yhden laskettelurinteen sinne. Muuten siinä oli metsää. Mutta se yksi saatiin muistaakseni silloin vuonna 1954 ehkä. Tossahan olisi niinku pujottelurata. Joo, se on, kyllä siinä on. Kun vuonna 1954 vasta ratkaistiin, että se tunturi jää valtiolle ja sen jälkeen vasta pojat pääsi raivaamaan. Kun siinä asti sitä ei tiedetty, kelle tunturi jaetaan. Metsähallitus antoi pojille luvan. Saatte muutaman puun sieltä, tai ei ne ollut mitään puita, vaan tämmöisiä parimetrisiä kuusen käppyröitä ja männyn käppyröitä siinä rinteessä. Siellä tämä. Se oli aika lähellä auki.